Ei! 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 No niin, moro moro. Eli tällä kertaa mä ajattelin tämmöstä peliä vetää kuin House. Eli tuli löydettyä tuolta YouTuben kautta. Niin ajattelin semmoista kokeilla. Elikkä pelannut tätä pikkusen vähän aikaisemmin. Joten kaikki nyt ei vaan välttämättä tule yllätyksenä tässä. Joten mä koitan nyt näyttää, miten mä pääsin tästä oikein hyvin eteenpäin. Eli tipata tuota pallo tonne, noin. Napataan toi, noin. Sitten etää maitokissalle. Noin. Se herää siitä. Noin. Noin. Sitten napataan toi avain tosta. Mennään tonne paikkaa. Noin. Niin joo, mä unohdin ton tosta. Ja toi tonne. Noin. Tuon rotan pitäis mennä tonne. Lahdetaan rotta. Tai sitten ei. No ei sitä tarvi lahdata. Mutta mennään tonne. Elikää vedetään tonne. Noin. Naps, naps, naps. Sitten vedetään tää keilapallo tonne, noin. Sitten kirves tosta, navataan toi, noin. Noin, sitten mennä tonne. Hilipitihallaa. Noin, vedetään tosta. Noin. Meni paskaks. Noin. Sitten pistetään vähän tosta vettä. Noin. Ja sitten me mennään tänne. Noin. Painatetaan vessaan. Noin. Toilet paskaksi. Näin. Toikin tosta paskaksi. Noin. Sitten mennään tänne meidän. Noin. Hyvää huomenta, Toby! Kyllä. Jerve. Noin. No. Mä vihan näitä maa. Aamuja niin saamaristi. Jees, minä pidän sinua. Noin. Seurataan sua mukaan. Noin. Ole hyvä. Noin. Ota siitä nukke. Toivottavasti pidit. Oppai. I missed you, Dolly. Don't ever leave me again. Noin. Sitten me odotetaan täällä vähän aikaa, mitä täällä tapahtuu. Pelottavaa. Ah. Oh no. Oh no! Ah! Ah! Mitä sä teet? Ei! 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 Minne sä viet mua? Ah! Ei! Ai saakeli, kun sattui. Toi ei mennä hyvin. Koetaan uudestaan. Joo, elikkä anna tonne. Sitten mennään kauhealla kiireellä tänne näin. Tuolla. Otetaan toi tosta. Sitten noin. Otetaan kummakin mukaan. No. Eli mennään tuonne. Napataan tuolta maitoa. Sitten mennään tänne. Takaisin varastoon. Ei saamari, mä unohdin. Nyt ei mennyt hyvin. Napataan avain tosta mukaan. On meillä vielä varmaan aikaa. En mä tiedä, onko meillä aikaa. Ei varmaan. Toivotaan, että on. Sitten karhu nousi tohon. Noin. Ollaan.
painellaan tonne. Hetkinen. Mitäs tää vie tonne? Noin. Noin. Sitten meillä saattais vielä olla ehkä aikaa, jos me mennään tonne. Tätäs. Swing, swing, swing. Noin. Toi menee tuonne. Meidän pitää äkkiä pudottaa toi. Äkkiä napata toi tosta. Ota se. Ei, ei. Ei me kyllä ehditä enää. Mitä kauheita tapahtuu? Voi ei. Voi ei. Hän soittaa pianoa. Tuskin mitään pahaa tapahtuu. Tuskin mitään pahaa tapahtuu. Eräänä. Mä vihaan tota kirvestä. Murha. Tytöt, mä tein vaikkareita, tulkaa syömään. Näin. Äiten pitää vähän relata. Isi tulee kohta kotiin. Missä mun kirves on? Missä mun kirves on? Voi perhana. Ei! Ei! Se oli paha. No mutta kai tänään tätä seuraavalla kerralla enemmän morjes.